Hei vaan, tänään ollaan Jyväskylässä ja mulla Kannesin reissu kolkuttelee. Itse asiassa kun tää video tulee ulos, niin todennäköisesti mä oon just lentämässä Ranskaa. Mutta minkä takia tänään ollaan Jyväskylässä johtuu siitä, että tosiaan Kannesissa, jotta ei tarvii pukeutua sillä tavalla niin kuin mä normaalisti pukeudun, kuin joku metsäläinen, niin on menossa Aarons-nimiseen miesten pukuliikkeeseen täällä Jyväskylän keskustassa. Sain tosiaan neiltä yhteydenoton tuossa vähän aikaa sitten, kysyivät, että mitä sä laitat Kannesiin päälle, ja ehdottivat, että mitä jos tulisit käymään täällä, niin he vetää se meikäläiselle puvun päälle, jota voi sitten siellä punaisella matolla käyttää. Tää on ihan tervetullutta meikäläiselle. Ja tässähän se onkin, kävelykadulla. Moikka! Moi! Ei kai haittaa, mä kuvaan samalla mun vlogia. Ei haittaa. Moi! Moi! Hei katsoja, tässä on Harri Pii. Sano mun katsojille moi. Moi, Raulin katsojat. Mitä me ollaan tänään tekemässä? Me ollaan pukemassa Raulia tonne Kannesiin. Tehdään meikäläisestä komea. Katsotaan kohta, että mitä tapahtuu. Mitä sä meinasit itse laittaa päälles? Siis mitä sä tarkoitat, että miten mä ajattelin itse? Niin, mitä sä itse meinasit laittaa ennen kuin mä otin suhun yhteyttä? Siis mustan puvun ja sitten tietenkin kauluspaita, jotain muuta kuin valkosta. Moikka. Hei, moikka. Terve, Rauli. Hei, mä kuvaan moi. Tässä samalla vlogia. Toivottavasti ei häiritse. Joo, niin kuin... Koska se, että, no itse asiassa, kysymys, mitä sä oot miettinyt, että miten mut puetaan? Mä ajattelin, että laitetaan sut menee ihan punaiselle matolle. Joo. Et särmätään sitä mustaa pukua vähän vielä siitä. Alright. Koska siis se, että mä oon saanut tämmösiä ohjeita tonne Kannesiin, että pitää näyttää hyvältä, mut ja niin kuin persoonallisuus on jees, mutta ei saa olla tiedätkö, semmoinen niin kuin silmiinpistävä. Ei saa olla se tyyppi, joka muistetaan siitä, että ei vittu, tämä oli muuten se jätkä, joka pukeutui aika hassusti sinä yhtenä vuonna. Et se kuulema on semmoinen, että niin kuin semmoinen maine seuraa pitkään ja se voi ehkä olla jopa, vaikka se on ulkoelokuvallinen asia, niin se blokkaa tietyllä tavalla niin kuin mahdollisuuksia silleen niin kuin jatkoa ajatellen tai rahoitusta ajatellen. Mutta mitäs tehdään? Tehdään. Nähdään kohta. Nähdään kohta. No niin, nyt on hieman jo jotain laitettu päälle. Katsotaan väliaikatsekkiä. Nyt tämähän ei ole vielä siis valmis. Mutta tältä nyt näyttää lähtökohtaisesti. Harri, kerro mitä tässä on tapahtunut. Mitä on tehty? Ensimmäinen, kun seisot ryhdikkäästi, niin ollaan lyhennetty ja pikkusen kevennetty helmaa. Saadaan jalkoja näyttämään pitemmältä, mikä taas sitten myös hoikistaa ja solakoittaa. Niin ja se on tärkeää. Aina se niin on tärkeä. Vaatteen kantajaa. Samalla me ollaan lyhennetty hihaa sillä tavalla, että se ei roiku tällä tavalla, vaan että saadaan kivasti sieltä vielä hihanäköiselle. Se myös antaa kokonaisuuteen tasapainoa. Sitten, jos mä menen tänne alakertaan, niin täällä on niin kuin vähän tämmöinen vanhanmallinen lökö, niin nyt me ollaan kavennettu ja lyhennetty. Saadaan semmoinen nykyaikaisen mallinen housumallikin siihen. Joo. All right. Sellaista. Ja tosiaan siis lähdettiin ihan vaan valittiin, tai Harri valitsi, klassisen smokin. Tosiaan tämä on ensimmäinen kerta, kun mulla on smokki päällä niin kuin koko elämäni aikana. Tämä on kyllä aika... On semmoinen James Bond-olo. Ja tosiaan siis niin kuin, että homma nimi on se, että täältä pitää näkyä tää. Kerro niin kuin... Painahihan pitää näkyä, kun ihosta lähtee aina talia. Ja jos ei sulla se painahiha suojaa sitä takin hihaa, niin se menee likaiseksi. Paidan sä laitat joka käyttökerran jälkeen aina pesuun. Sen takia se paidan hiha pitää näkyä vähän sieltä.
että se takihiha ei hankaa siihen ihoon. Aa, tässä on siis se syy. Okei, mä oon jotenkin kuvitellut, että se on jotenkin tämmönen niin kuin tyyliseikka. Se ei ole ulkonäöllinen seikka, vaan siihen on selkeä syy. Joka päivä oppii jotain uutta. Jees. Mitäs seuraavaksi tapahtuu? No, me ruvetaan olemaan lähestulkoon valmiita näiden kanssa. Noin menee meille tuohon vaatturille muokattavaksi. Ja sitten on sulla valmiina ensi viikon keskiviikkona, kun sä lähdet kohti Cannesia. Aikamoista. Täytyy vielä näyttää tosiaan teille tämä. Täällä on myös ihan niin kuin oikein oppisesti lähdetään henkseleillä liikenteeseen. Eli siis ilmeisesti tähän ei kuulu vyötä varsinaisesti. Ei. Smokki eikä frakkihousussa koskaan ole vyön tamppeja, niin ei saa laittaa vyötä, niin tulee aina olkaimet. Alle kouluikäiset käyttää henkseleitä, aikuiset käyttää olkaimia. Joo. Kevennetysti sanottuna. No niin. Mutta olkaimet on niitä oikein nimet. Mutta olkaimet. Sama asia. Joo, kiitos. Mutta joo, sellaista. Tää on kyllä niinku... Hetkinen. Niin, ja tässä on vain yksi nappi tosiaan. Kyllä. Joo. All right. Tällä sitten Cannesiin.